Nyt on jarru sarja paikalla tuossa alemmassa tapissa. Täytyy vielä vähän ylempään tappiin laittaa kanssa. Kyllä se rauhoittuu siinä. Ei liiku. Vähän liikkuu. Rauhoittuu heti. Tostakin ristämällä sen saa tiukemmaksi jos haluaa. Tuolla on jarrupalat välissä. Hitsasin 2 tappia tuohon, kun ei viittinyt tähän reikään tuohon rotaattoriin. Siellä on. Hyvin se tuntuu olevan. Sorvasin tuohon nää tappi. Tää tappi piti sorvata kanssa tässä on joku erikoinen reikä, 24 milliä on tää riipukka ja ton reikä, niin tää jarrusarjan tappi on 25, niin sorvasin sen 24. Tuohon vielä. Kyllä se huomaa eron tää liikkuu niinku heti ei niinku pysähy ollenkaan. Mut sit tää toinen suunta, niin ei se heil. Se on aika löysällä vielä.